Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tullaan vaihtaa tää GLC-mersu uuteen. Ja mehän oikeastaan hankittiin tää GLC-mersu noin kuukausi tai kaksi sitten, eli tää ei oo kauan meillä ollut. Mut mulla on oikeastaan kaksi syytä, miksi mä haluan tän auton vaihtaa. Ja ensimmäinen syy on tässä. Niin mä en enää halu dieselautoa. Se on yksi suurin syy, miksi tää auto nyt menee vaihtoon. Sitten myös mä haluun urheilullisemman auton. Mä kelasin, että joo, kyllä me vedetään tää talvi vielä tällä GLC-mersulla, mutta sit kun sen nettiauton avaa, niin tietää, että on jokusessa. Ja nyt meillä on talvirenkaat kyydissä. Mä kävin just tankkaa auton, koska me ollaan lähes tänään autokaupoille Jyväskylään. Eli jatketaan kohta, kun me ollaan matkalla Jyväskylään. Ja kuten sanoin, niin auto, joka me tänään haetaan, on taas vaihtajaksi vähän urheilullisempi. Tää on ihan kiva. Mun mielestä tää on aika nätti auto, mutta diisseli ja aika hidas. Niin paljon mä voin nyt tässä vaiheessa sanoa, että merkki pysyy samana. Auto on johtotähti, mutta siinä saattaa auton mallis olla mukana kolme kirjainta, jotka alkaa A:lla ja loppuu MG:llä. Mut palataan, kun me ollaan perillä. No niin, perillä Jyväskylässä ja käydään katsoa, mikä auto on tulossa. Siis tähän on ihan upea mesta. Niin on. Täällä löytyy myös aika makeat valikoimaa. Mut nyt te saatte nähdä, minkä auton me tultiin tänne hakemaan. Nyt lähdetään koeajolle. Let's mennään. Let's go. Mut me keskitytään nyt tän auton ajamiseen ja palataan koeajon jälkeen. No, auto nyt testattu ja seuraavaksi mennään kaupoille. Hieromaan kauppaa. Ihan vikkelä peli, jos tohon vanhaan vertaan. Ja tästä voi sit tehdä vaikka ja mitä. Eli tää tulee meille. 99% mahdollisuudet. No niin. Mut mennään sisään. Täällä kyllä jo varmaan ennen huomattavasti ennen 10. Check. Mä kerron enemmän tästä vakuutushommasta kohta. Mut todella hyvä jäbä hoitaa näitä mun puolesta parhaaseen hintaan. Niin mä haluaisin sen verran kertoa tosta mun autovakuutuksesta, että siitä lähtien kun mä hankin A45, niin mä oon aina hankkinut mun autovakuutukset yhden jäbän kautta. Ja hän on töissä OP Pohjolalla, joka taitaa nykyään oikeastaan olla vaan Pohjola-vakuutus. Ja hänen kautta mä oon aina saanut parhaimmat hinnat mun autoihin. Eli tää ei ole mitenkään tehty yhteistyössä hänen kanssaan tai Pohjolan kanssa, kun tää on ihan omaa hyvää hyvyyttä, niin mä haluun kertoa tästä jätkästä, koska tekin voitte saada yllättävän hyviä vakuutushintoja autoihin. Eli jos te haluatte katsoa, jos jätkä voi teille hoitaa jonkun hyvän diilin, niin mä laitan hänen puhelinnumeron tähän alas, plus mä voin lisätä sen vielä tonne videon lisätietoihin, niin hänelle voi laittaa vaikka WhatsAppissa viestiä ja kysellä, että hei, minkälaista diiliä saisi tälle ja tälle autolle, niin te voitte pistää hänelle viestiä, jos teitä kiinnostaa. Mut se siitä autovakuutushommasta, ja nyt seuraavaksi mä voisin esitellä ja näyttää tätä autoa vähän tarkemmin teille. Eli C43 AMG vuodelta 2016 tuli hankittua. Tuli pikku ikävä sitä A-mersuun, niin oli pakko päästä takas tonne AMG-puolelle. Tää yksilö on 100 tonnia tasan ajettu. Tässä on totta kai nelivetä, kun kaikki näissä C43 on. Vaihteistona toimii
7-vaihteinen automaatti ja konepelli alla on 3-litrainen tupla turbolla varustettu V6. Näissähän on vakiona 367 hevosvoimaa, mutta me käytiin kerran aikaisemmin koeajaa C43 Helsingissä ja tää oikeastaan tuntui aika paljon ripeämmältä kuin C1. No, sit selvisi, että tää on ohjelmoitu ja tässä on noin plus 100 hevosvoimaa. Eli pyöritään siinä 470 hevosvoiman tienoilla. Muuten tää auto on täysin vakio. Tähän on kyllä tehty jotain pientä niinku visuaalisesti, muun muassa nää aivan pirun tummat takalasit. Mä en siis oikein tiedä teistä, mut eiks pointti tummennetuissa laseissa on se, että sisään ei nähdä, mut ulos nähdään. No tässä on vähän semmonen homma, että kumpaakaan suuntaan ei oikein näe, niin luultavasti noi takatummennukset tullaan ottaa vekeä ja pistetään jotain vähän läpinäkyvämpää kalvoa. Portti on menossa kiinni, joten jatketaan muualla. Ja tässä on tosiaan kitkat alla jo ja tommosilla AMG-vanteilla. Luultavasti uudet kesävanteet tuu kuitenkin hankki, koska tässä on ainoastaan noi vanteet. Tässä autossa ei ole erikseen sit kesävanteita. Sit sisustus näyttää tältä. Puolnahka Alcantara sisustus, puol sähköpenkeillä, navi, AMG-ratti totta kai ja punasiivöitä. Aika perussetti tämmöses tän ikäisessä AMG:ssä. Hei. Burmasterin kaijerit. Burgerin kaijerit. Jotkut siellä ruudun toisella puolella varmaan miettii, että miksi mä en mennyt nyt samalla hankkiin C63, kun mä tämmösen vähän uudemman C-sarjalaisen AMG:n hankin. Mut mulla on nyt siihen yksi pääsyy, ja se on se, että mä oikeesti diggaan niin pirusti nelivedosta talvella. Ihan vaan siksi, että mä en halu itteeni tappaa, ja vielä vähemmän mä haluan, että Iida loukkaantui tuon liikenteessä, jos se olisi takavetoinen auto, missä on yli 500 hevosvoimaa. Annettiin pois toi Mazda kanavalta, niin mähän sanoin, että seuraavaksi hankitaan jotain uutta projektia kanavalle, niin oikeastaan tää on yksi projekti, koska mä oon jo kattonut aika pirusti kaikkea, mitä tällä autolle voisi tehdä. Jos nyt tässä nopeasti mennään läpi, niin mä voin näyttää teille, että mitä osia mä halusin vaihtaa tai tehdä jotain niille. Niin aloitetaan, että toi voisi mennä vaihtoon. Toi, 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 toi. Ja sit vielä vois downpipeit laittaa, pakoputkiston vaihtaa, koska siis tää kuulostaa aivan pölynimurilta. Kuunnelkaa. Mut kiitos paljon, katsoitte taas videon loppuun asti. Muistakaa pistää peukkuu, jos tykkäsitte videosta. Ja pistäkää joku kommentti alas, joko tai että mitä te tykkäätte tosta autosta. Tai jos teillä on jotain ideoita, mitä me voidaan tolle autolle tehdä, niin laittakaa ne kommentteihin. Kiitos paljon, katsoitte ja me nähdään seuraavalla videolla.